myrsky raivotkoon. Saa nyt kylmä viima tää puhaltaa. Mä osaan puhua! Osaan jongleerata! Ei, en osaa. Onko keltää kadonnut lumiukko? Mä taisin innostua vähän liikaa. Tervetuloa samojen tammiselle. Hupsu karhumies. Mitä haluaisit? Tuntea itteni. Tommonen tyyppi vois olla Fernando. Tai vaikka Tero. En olisi ihan niin varma. Ja! Mun pitää nyt löytää nimeni. Pientä identiteettikriisiä, ehkä.